Vamos a abrir nuestras Biblias en esta tarde en el libro de Romanos, Eli avataan Raamatut täältä roomalaiskirjeestä, en el capítulo 10 eli luvusta 10 y en primer lugar en el versículo 17. ja jakeesta 17. Y que dice la palabra así que la fe es por oír y el oír por la palabra de Dios. Usko syntyy kuulumisesta, mutta kuulemisen synnyttää Kristuksen sana. La fe es por oír y el oír por la palabra de Dios. Eli usko syntyy kuulemisesta, mutta kuulemisen synnyttää Kristuksen sana. En el Evangelio San Juan en el capítulo 1, Johanneksen evankeliumissa luvussa 1. la palabra dice en el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Sanotaan, että alussa oli sana, sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Y también dice la palabra de Dios en el versículo 14 que aquel verbo fue hecho carne y habitó entre nosotros y vimos su gloria, la gloria como del unigénito del Padre, lleno de gracia y de verdad. Ja jakeessa 14 sanotaan vielä, sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Me saimme katsella hänen kirkkauttaan, kirkkautta, jonka Isä ainoalle pojalle antaa. Hän oli täynnä armoa ja totuutta. Como dice Génesis 1, Ja niin kuin sanotaan ensimmäisessä Mooseksen kirjeessä, en el principio Dios creó ¿qué? Los cielos y la tierra. alussa Jumala loi taivaan ja maan. ¿Y de qué manera Dios creó los cielos y la tierra? Ja millä tavalla Jumala loi taivaat ja maan? Dice Génesis en el capítulo 1, en el versículo 1 en adelante, que en el versículo 3, y dijo Dios. Ja siinä ensimmäisessä Mooseksen kirjeessä sanotaan, että Jumala sanoi. El verbo era Dios. Sana oli Jumala. En el principio Dios creó los cielos con el poder de su palabra. Ja alussa Jumala loi taivaan ja maan sanansa voimalla. Y Dios dijo, sea la luz, y fue la luz. Ja Jumala sanoi, tulkoon valo, ja tuli valo. Dicen que el famoso científico americano Thomas Edison, Kerrotaan, että kuuluisa amerikkalainen tiedemies Thomas Edison, que él descubrió la luz. hän keksi valon tai sähkön, Pero Thomas Edison, él no descubrió la luz. mutta hän ei keksinyt valoa, La luz ya existía, koska valo oli jo olemassa. porque la luz siempre ha existido, Koska valo on ollut aina olemassa. porque el Señor es luz Koska Jumala on valo para aquel que está en tinieblas. sille, joka on pimeydessä. Es decir, que él no inventó ninguna luz. Eli Edison ei keksinyt mitään valoa. Dios le dio la capacidad para descubrir que esa luz existe, la luz eléctrica que ahora usamos. Vaan Jumala antoi hänelle kyvyn ymmärtää, miten sähkövalo on olemassa. Como cantamos en la alabanza, en el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Niin kuin laulussa lauletaan, että alussa Jumalan henki kulki vetten yllä. Pero ahora se mueve en mi corazón. Mutta nyt se liikkuu minun sydämessäni. En el Evangelio de San Mateo, en el capítulo 4, Matteuksen evankeliumissa luvussa 4. dice la palabra que el Señor fue llevado por el Espíritu al desierto para ser tentado por el diablo. Siinä kerrotaan, miten kiusaaja vei Jeesuksen erämaahan. Y después de haber ayunado 40 días y 40 noches, tuvo hambre. Ja sitten kun Jeesus oli paastunut 40 päivää 40 yötä, hänen tuli nälkä. ¿Y qué le dijo el tentador? Si eres hijo de Dios, di a estas piedras que se conviertan en pan. Ja sitten kiusaaja sanoi hänelle, että jos kerran olet Jumalan poika, niin käski näiden kivien muuttua leiviksi. Pero sabemos que el Señor tenía todo el poder Mutta me tiedämme, että Herralla oli kaikki valta. para abrir y aún una panadería en el desierto. Hän pystyi tekemään jopa leipomon sinne erämaahan. Hän olisi voinut rakentaa vaikka tuon leivinuuni. ¿Qué es lo que es leivinuuni en español? No, yo tampoco, yo no. Es un horno muy especial que aquí en Finlandia se usa para hacer el pan ruisleipä, el pan negro. Eli espanjaksi semmoinen leivinuuni, missä tehdään siis ruisleipää Suomessa. Pero mucha gente en Sudamérica no sabe lo que es un leivinuuni. Mutta Etelä-Amerikassa monet ei tunne tällaista. Bueno, es un horno para hacer pan, hacer pizza, hacer lo que sea, un asado.
Eli uuni, missä voi tehdä leipää ja vaikka pizzaa tai Y es natural que el Señor a él le dio hambre después de 40 días y 40 noches orando y ayunando. Ja on ihan luonnollista, että Herralle tuli nälkä, kun hän oli 40 päivää ja yötä paastonut. Pero él se dio cuenta de que era el diablo, el tentador, que le decía, le trataba de poner esas palabras en su mente. Mutta hän huomasi, että se oli kiusaaja, joka laittoi ne sanat ja ne ajatukset. Y por esa razón el Señor contestó, como escrito está, no solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Ja siksi Jeesus vastasi, että on kirjoitettu, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka lähtee Jumalan Y por esa suusta. razón el apóstol Pablo dice que la fe viene por el oír y el oír por la palabra de Dios. Ja siksi apostoli Paavali sanoi, että usko tulee, eli usko syntyy kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanasta. La palabra de Dios también nos habla acerca del centurión en el Evangelio de San Mateo. Ja Matteuksen evankeliumissa puhutaan myös 100 päämiehestä. Y el centurión vino trayendo su petición al Señor. Ja hän toi pyyntönsä Herralle. En el capítulo 8 de San Mateo, en el versículo 5. Eli Matteuksen evankeliumin luku 8 jae 5. ¿Y qué fue que el centurión le dijo al Señor? Ja mitä sitten tämä sadanpäällikkö sanoi Herralle? Señor, mi criado está postrado en casa, paralítico, gravemente atormentado. Versículo 6. Eli jakeessa 6 sanotaan, Herra, palvelijani makaa kotona halvaantuneena kovissa tuskissa. Pero Jesús le dijo, yo iré y yo le sanaré. Ja Jeesus sanoi, minä tulen ja parannan hänet. Pero el centurión dijo, no soy digno de que entre bajo mi techo, solamente di la palabra y mi criado sanará. Mutta sanapäällikkö vastasi, ei Herra, en minä ole sen arvoinen, että tulisit kattoni alle. Sano vain sana ja palvelijani paranee. ¿Qué vino buscando el centurión? Mitä tämä sanapäällikkö tuli etsimään? Él no vino buscando una demostración del poder de Dios. Ei hän tullut etsimään näyttöä Jumalan voimasta. Si fuera así, le hubiera dicho, Señor, ¿por qué no vienes a mi casa a tomar un cafecito? Silloin hän olisi sanonut, että Herra, miksi et tule kotiini kahville? Y cenamos juntos. Ja syödään yhdessä. Y así tú puedes hacer una demostración de tu poder, de las maravillas que solamente tú puedes hacer. Ja sitten voit tehdä semmoisen näytöksen kaikista niistä ihmeistä, joita vain sinä voit tehdä. No, pero él dijo, Señor, solamente di la palabra y yo creo. Mutta hän sanoi, sano vain sana, niin minä uskon. Cuando el Señor oyó las palabras del centurión, se quedó admirado. Ja kun Herra kuuli tämän sanapäällikön sanat, hän oli aivan ihmeissään. Y luego el Señor dijo a los que le seguían, ja sitten hän sanoi niille, jotka häntä seuraavat. de cierto os digo que ni aún en Israel he hallado tanta fe. Ja hän sanoi, että Israelista en ole löytänyt niin vahvaa uskoa. Cuando sintonizamos nuestro despertador, silloin kun me laitamme meidän herätyskellomme si aikaan, tienes que despertar tempranito en la mañana para ir al trabajo a las 6 de la mañana o a las 5, jos sinun pitää aamulla herätä aikaisin töihin, vaikka 6 aamulla, entonces antes de ir a la cama a dormir, niin ennen kuin menet nukkumaan, bueno, hoy en día tenemos los celulares, tänä päivänä meillä on näitä kännyköitä, donde también existe un despertador. ja niissä on myös tämä herätyskello. Pero yo todavía me gusta usar el reloj que usábamos cuando yo era niño, cuando era joven. Minä tykkään käyttää vielä sitä kelloa, mitä käytin kun olin lapsi tai Que nuori. uno tiene que darle cuerda y entonces poner la hora que yo quiero despertar, a las 6, a las 7 de la mañana, a las 5, la hora que sea. Eli joka täytyy niinku vetää illalla ennen käyttöä ja laittaa siihen se kellon aika monelta haluaa herätä. ¿Y por qué sintonizamos el despertador a una cierta hora? Ja miksi me sitten laitetaan se kello tiettyyn aikaan herättämään? Porque queremos despertar a las 6, a las 7 de la mañana. Koska me haluamme herätä 6 tai 7 aamulla. Aún a pesar de que no tenemos ninguna idea si todavía estamos vivos mañana. Vaikka emmehän me edes tiedä, olemmeko vielä hengissä aamulla. Pero eso es tener fe. Mutta tätä tarkoittaa uskoa.
Fe que yo voy a despertar en la mañana, Dios mediante su voluntad. Uskoa siihen, että minä herään aamulla Jumalan tahdon mukaan. Con la edad que yo tengo ahora, Tässä iässä kuin mikä minulla on nyt, ya realmente no necesito más a un despertador. en tarvitse enää herätyskelloa. Yo sintonizo aquí en la mente. Minä pystyn niin kuin laittamaan päähäni sen heräämässä. Yo no sé si tú lo has hecho. En tiedä, oletko sinä tehnyt sitä. Y yo digo en la noche antes de ir a la cama, Señor, me voy a despertar a las 5 de la mañana. Minä sanon illainen nukkumaan menoa, että Herra, huomenna herää 5 aamulla. Mediante su voluntad, Señor. Hänen tahtonsa mukaan. Y yo me despierto Ja minä herään a las 5. 5. Amén. Dice la historia de un pueblo que vivía en un desierto en el estado de, creo que en Texas o en Arizona, en los Estados Unidos. Erässä tarinassa kerrotaan tämmöisestä kansasta, joka asui Teksasissa siellä aavikolla. Y como ustedes saben, en Texas, en el sur de California, como en el norte de México, Ja kuten tiedätte, siellä Teksasissa tai Etelä-Kaliforniassa hay mucho desierto. siellä on paljon erämaata aavikkoa. Y yo me acuerdo de un domingo que estábamos en El Paso, en la frontera, cruzando hacia el norte de México. Ja muistan, kun olimme siellä Paso, missä paikassa siellä rajalla matkalla Meksikoon. Con mis hijos, con mi familia. Olin siis perheeni kanssa, lasteni kanssa. Y entonces mi fallecida esposa, bueno, ahí está en el cielo ahora, pero cuando viajábamos juntos ministrando la palabra de Dios. Ja siellä oli myös minun edesmennyt vaimoni ja matkustimme yhdessä viedä Jumalan sanaa. Y entonces la mañana yo fui con los niños a la escuela dominical y luego estuve ministrando la palabra en una iglesia. Eli aamulla menin kirkkoon, lapset meni pyhäkouluun ja sitten minä pidin sanaa siellä kirkossa. Y María se quedó en el trailer, en la caravana, haciendo la comida. Ja vaimoni jäi sinne matkustusautoon tekemään ruokaa. Y cuando regresamos de la iglesia, ja kun palasimme seurakunnasta, ella me dijo a mí que el termómetro dentro de la caravana niin hän sanoi, että siellä matkustusauton sisällä lämpötila decía que el clima estaba 43 grados de calor. Hän sanoi, että tässä oli 43 astetta lämmintä. Nosotros estábamos en una sauna. Me olimme niin kuin saunassa. Pero eso fue una de las muchas experiencias que hemos pasado en el. Se oli vain yksi näistä kokemuksista, mitä meillä on ollut. Pero dice que ese pueblo tomó la decisión de congregarse en el centro de la ciudad, es decir, todos los habitantes. Mutta kerrotaan tässä tarinassa, että tämän kylän asukkaat pääsivät kokoontua sinne kylän keskustaan. Porque hacía muchas semanas que no llovía. Koska oli kulunut monta viikkoa eikä satanut vettä. Y entonces tomaron la decisión de congregarse todo el pueblo para orar y clamar a Dios para que Dios derrame lluvias. Eli he päättivät koko kylä kokoontua sinne keskustaan ja rukoilla yhdessä, että Herra lähettäisi sateen. Y estaban todos reunidos orando y clamando, Señor, derrama, Señor, lluvias del cielo. He olivat kaikki kokoontuneena siihen ja rukoilivat yhdessä, että Herra lähetä taivaalta sateen. Y había un niño de 10 años. Ja siellä oli semmoinen poika, joka oli 10 vuotta. Que también estaba ahí en el culto al aire libre. Ja hän oli myös siellä ulkoilmakokouksessa. Orando con los hermanos y las hermanas. Hän rukoili siellä sisarten ja veljen kanssa. Pero lo interesante es que él fue el único que trajo un paraguas. Mutta hän oli ainoa, jolla oli sateenvarjo mukana. Es decir, el niño fue el único que tenía fe que iba a llover. Eli tämä lapsi oli ainoa, jolla oli uskoa siihen, että todellakin sataa. Porque él vino al culto al aire libre con un paraguas en la mano. Koska hän tuli sinne kokoukseen sateenvarjo kädessään. Porque él tenía la fe de que Dios iba a derramar la lluvia. Koska hänellä oli usko siihen, että Herra vuodattaisi sateen. Y todos los demás estaban orando y clamando por la lluvia. Ja kaikki muut siellä rukoilivat ja huusivat sateen puolesta. Pero ese niño dejó un ejemplo verdadero de fe. Mutta tämä lapsi jätti todellisen esimerkin uskosta. Todo es posible en la medida que tú creas que es posible. Kaikki on mahdollista sen uskon määrän mukaan, jolla uskot, että se on mahdollista. Esperar en Dios no es lo más fácil. Odottaa Herraa ei ole se kaikkein helpoin asia. Pero es lo más seguro.
Mutta se on kaikkein varmin asia. Los que esperan en Jehová, He, jotka odottavat Herraa, como dice el profeta Isaías, niin kuin profeetta Jesaja sanoo, tendrán nuevas he fuerzas, saavat uuden voiman. renovarán sus fuerzas. He uudistavat voimansa. Si la fe mueve montañas, déjalas mover. Jos usko siirtää vuoria, niin anna sen siirtää niitä. A pesar de que la fe no hace que las cosas sean fáciles, Siitäkin huolimatta, että usko ei tee asioita helpoiksi, pero la fe hace que sean posibles. mutta usko tekee ne mahdolliseksi. Lo que es imposible para ti es posible para Dios. Se, mikä on mahdotonta sinulle, on mahdollista Herralle. Había una otra ilustración que quería dejar con ustedes On myös toinen kuvaus, jonka haluaisin teille jättää. en una escuela, Erässä koulussa, en un país asiático, no me acuerdo en qué lugar, pero yo imagino que me habló un misionero chino. se oli jossain Aasian maassa, muistaakseni tästä kertoi kiinalainen lähettäjä. Como ustedes saben, China, como era la Unión Soviética, Rusia, Belarus y los países de Europa Oriental, vivieron muchos años bajo el comunismo. Kuten tiedätte, Kiina, niin kuin Neuvostoliitto ja monet Itä-Euroopan maat olivat pitkään kommunismin alla. Como es la situación en Cuba todavía. Ja niin kuin tilanne on edelleen Kuubassa. Y todavía en China comunista no hay una libertad total para el evangelio. Ja edelleenkään Kiinassa ei ole täydellistä vapautta evankeliumilla. Entonces en una escuela pública, Niinpä sitten erässä tämmöisessä julkisessa koulussa, la maestra de la escuela niin tämä koulun opettaja le decía a los niños, enseñándoles acerca de la evolución. ja hän opetti näitä lapsia, opetti heille evoluutiosta. Bueno, es la misma enseñanza que hay en las escuelas aquí en Finlandia. Eli sama opetus niin kuin täällä Suomenkin kouluissa on. Que los maestros dicen que todo es un producto de la evolución. Että kaikki on niin kuin evoluution tuottama. Y no quieren aceptar y enseñar la enseñanza bíblica que Dios creó los cielos y la tierra. Dios creó al hombre y a la mujer de acuerdo a su imagen. Eikä tahdota opettaa sitä, että Jumala loi taivaan ja maan ja Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Niin kuin me tiedämme. Y entonces la maestra decía de que el hombre viene del mono. Ja niinpä tämä opettaja sanoi, että ihminen tulee apinasta. Como sabemos que es una enseñanza totalmente equivocada. Ja kuten tiedämme, tämä on täysin niin kuin vääristynyt opetus. Pero luego una niña de 7-8 años se levantó en la clase. Mutta sitten eräs tyttö, 7-8-vuotias, se levantó y le dijo a la maestra, yo creo en Dios. Niin tämä tyttö sanoi opettajalle, että minä uskon Jumalaan. Yo creo en el creador de los cielos y de la tierra. Minä uskon taivaan ja maan luojaan. Que Dios creó todo lo que hay en el universo. Että Jumala loi kaiken maailmankaikkeudessa. Porque esa niña venía de un hogar cristiano donde sus padres le habían enseñado de acuerdo a la Biblia. Koska tämä lapsi tuli kristitystä kodista ja hänelle oli opetettu Raamatun mukaan. Y luego la maestra le dijo, bueno niña, vamos a hacer una prueba. Ja sitten opettaja sanoi tytölle, että okei, tehdäänpä sitten semmoinen koe. Si realmente tu Dios es un Dios real, un Dios que existe. Jos sinun Jumalasi on todellinen Jumala, joka on oikeasti olemassa. Pues dile a tu Dios que baje del cielo y que se siente con nosotros aquí en la plataforma. Niin, käske hänen laskeutua sieltä taivaalta ja istumaan tähän meidän kanssamme. Aquella niña levantó sus brazos. Tämä tyttö nosti kätensä. Y no tenía ni siquiera la noción cómo Dios iba a obrar. Ja hänellä ei ollut minkäänlaista ajatusta siitä, miten Jumala tulisi tekemään työtään. Y como sabemos que si no podemos mover la tierra con nuestras palabras, Ja kuten tiedämme, emme voi liikuttaa maata omilla sanoillamme. Podemos mover el cielo con nuestra oración. Mutta voimme liikuttaa taivasta rukouksellamme. Amén, ¿tú lo crees? Uskotko siihen? Y luego cuando la niña levantaba sus brazos, como dice la palabra de Dios en Jeremías,
Ja kun tämä tyttö nosti kätensä, niin kuin Jeremian sanassa sanotaan, clama a mí, yo te responderé y te enseñaré cosas grandes y ocultas. Kutsu minua avuksesi ja minä opetan sinulle näitä O en los salmos, asioita. cuando el salmista dice, levantaré mis ojos a los montes, de donde viene mi socorro, viene de Jehová que hizo los cielos y la tierra. Ja minä kohotan katseeni vuorille ja mistä tulee minun apuni. Y entonces cuando la niña oraba a Dios, dando gracias al Señor, Ja kun tämä tyttö rukoili Jumalaa kiittäen häntä, una luz celestial empezó a brillar en el techo de la escuela. niin siellä koulun katossa alkoi loistaa sellainen taivaallinen valo. Y esa luz empezó a brillar en una de las ventanas. Ja sitten se valo alkoi loistaa yhdessä niistä ikkunoista. Y la maestra entonces le decía a la niña, ¿quién es esa luz? ¿De dónde vino esa luz? Ja silloin tämä opettaja sanoi tytölle, mikä tuo valo on, mistä se tuli. Porque se quedó, y como todos los niños, se quedaron admirados de esa luz celestial que estaba brillando. Koska kaikki jäävät hämmästyneenä ihmettelemään sitä valoa, joka loisti. Y la niña le decía a la maestra, esa luz es Cristo Jesús. Ja silloin tämä tyttö sanoi, että tuo valo on Jeesus Kristus. Amén, esa luz que quiere entrar en tu vida. Se on se valo, joka tahtoo tulla sinun elämääsi. Y dice la historia, el misionero me decía que después surgió un gran avivamiento en aquella escuela porque la maestra, los estudiantes aceptaron a Cristo Jesús por ese verdadero testimonio. Ja kerrotaan, että tuossa koulussa alkoi sitten suuri herätys, koska sekä opettaja että oppilaat kaikki sitten antoivat elämänsä Jeesukselle. Porque vieron realmente el poder de Dios, la manifestación del Señor. Koska he todellakin näkivät sen Jumalan voiman. Y muchas veces yo creo que Dios tiene que obrar de esa manera visible. Ja monesti minusta tuntuu, että Jumalan täytyy toimia tälleen näkyvällä tavalla. Porque en lugares, en muchas regiones del mundo donde la palabra de Dios todavía no ha llegado hacia ellos. Koska monissa paikoissa, jonne Jumalan sana ei ole vielä tullut. Y entonces Dios se manifiesta a través de maravillas, a través de prodigios. Jumala tuo itsensä julki ihmein ja merkein. Como también así tenemos el conocimiento en los evangelios. Ja niin kuin meille on tuttua myös näistä evankeliumeista. Donde hay muchos prodigios y maravillas que el Señor hizo. Siellä on paljon näitä ihmeitä ja merkkejä, joita Herra teki. Como el centurión que buscó la palabra. Niin kuin tämä sanan päällikkö, joka etsi sanaa. Y confió en la palabra. Ja hän luotti sanaa. Porque dice Santiago. Ja Jaakob sanoi. En el capítulo 1 dice. Luvussa 1. Pida con fe. Pyydä uskossa. A ver cómo dice realmente. Hace tiempo que yo no predico en español, entonces yo tengo que mirar los versículos. Como ustedes saben, cuando uno tiene una mezcla de diferentes idiomas en la mente, como yo, que muchas veces ya no sé qué es lo que estoy hablando, finés, español, portugués, inglés, lo que sea. Pero dice Santiago en el capítulo 1, Eli Jaakobin kirjassa luvussa 1. y dice la palabra de Dios que pedid con fe. Amén. Eli täällä sanotaan, että pyytäköön uskossa. En el versículo 6 en el capítulo 1. Eli luku 1 ja 6. No dudando nada. Eli pyytäköön uskossa lainkaan epäilemättä. Porque el que dude es semejante a la ola del mar que es arrastrada por el viento y echada de una parte a otra. Joka epäilee kuin meren aalto, jota tuuli ajaa sinne tänne. Pida con fe. Pyydä uskossa. El centurión pidió con fe. Sadanpäällikkö pyysi uskossa. Él buscó, él confió en la palabra. Hän etsi ja hän luotti sanaan. Y cuando el Señor al final le dijo, en el versículo 13, le dice en el capítulo 8 que ve y como creíste te sea hecho. Ja lopulta Herra sanoo, mene ja niin kuin uskoit, niin tulee tapahtumaan. Y su criado fue sanado en aquella misma hora. Ja sillä samalla hetkellä hänen palvelijansa parantui. Es decir que tu esperanza tiene la dimensión de tu fe.
Eli sinun toivollasi on niin kuin uskosi koko. Onko se dimension ulottuvuus? Niin, ulottuvuus. Okay. Amén. Pero cuando pones tu fe en el Señor, mutta kun laitat uskosi Herraan, entonces tiene la esperanza niin silloin sinulla on toivo, de que realmente eso lo va a suceder. Että se todellakin tulee tapahtumaan. Tu fuerza y tu amor tiene la grandeza de tu alma. Tu fuerza. Eli sinun voimasi ja suuruutesi, niin silloin niin kuin, tiene la grandeza de tu alma. Sillä on sielusi suuruus. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Niin kaiken voin Herrassa, joka minua vahvistaa. Amén. Todo lo puedo en Él. Kaiken voin hänessä. Cuando el salmista dice que el Señor es mi pastor, kun psalmista sanoo, että Herra on minun paimeneni, él dice que Él es mi pastor y nada me faltará. Hän sanoo, että hän on minun paimeneni ja mitään ei minulta puutu. Pero también hay una otra versión que dice que Él es mi pastor y Él me da todo lo que yo necesito. Ja toisessa versiossa sanotaan, että hän on paimeneni ja hän antaa kaiken minulle, mitä tarvitsen. Es decir que si Dios no te da lo que tú estás pidiendo, ja jos ei Jumala anna sinulle sitä, mitä sinä häneltä pyydät, es porque eso tú no lo necesitas. Se on siksi, että se on jotain, mitä sinä et edes tarvitse. Porque muchas veces no sabemos qué es lo que estamos pidiendo. Koska monesti emme edes tiedä, mitä pyydämme. Y entonces, muchas veces el ser humano, aún el creyente, tiene la tendencia de mirar y pedir las cosas materiales. Ja monesti meillä uskovillakin on sellainen taipumus pyytää materialistisia asioita. Y mirar las cosas alrededor. Ja katsella niitä asioita tuolla ulkopuolella. Ay, Señor, dame un coche, dame una nueva bicicleta. Herra, anna minulle auto tai uusi polkupyörä. A mí me robaron la bicicleta el otro día. Minulta varastettiin toissapäivänä polkupyörä. A mí me han robado el coche. Ja minulta on varastettu myös auto. A mí me han robado la caravana. Minulta on myös matkustusasunto. Como se dice, y también la caravana que uno va, ¿cómo se dice? El trailer. Así se dice en español. Cuando uno está hablando, el camping, ¿no? Remolque. ¿Cómo? Remolque. Sí, sí, pero donde hay cama, hay cocina, hay baño. La casa... Caravana. Caravana, sí, sí. Allá en los Estados Unidos estábamos haciendo durante 6 meses una... campañas de evangelización. Yhdysvallassa meillä oli 6 kuukauden ajan semmoinen evankelistinen kampanja. Y viajando desde Los Ángeles, San Francisco, a Phoenix, Arizona, a Dallas, a Houston, en muchos lugares. Eli matkustimme sieltä San Franciscosta kauaksi. Y ministrando en diferentes pueblos, en diferentes iglesias. Ja opetimme eri seurakunnissa. Y entonces dejamos la caravana allí estacionada en el parking de la iglesia, de una iglesia. Ja jätimme sen meidän asuntovaunumme sinne seurakunnan parkkipaikalle. Y fuimos a un hotel donde teníamos el hospedaje por ese fin de semana. Ja menimme hotelliin, jossa meillä oli majoitus sen viikonlopun ajaksi. Y cuando terminó la campaña, ja kun se kampanja loppui, el lunes en la mañana yo iba a buscar la caravana para seguir el viaje. Niin maanantaina menin etsimään sitä asuntovaunua, että jatkaisimme matkaa. Entonces la caravana se había desaparecido. Niin se olikin hävinnyt. Parece que alguien tuvo buen uso. Voi olla, että jollekin oli sille parempaa käyttöä. Y era la única casa ambulante que teníamos. Ja se oli meidän ainoa semmoinen matkakoti, mikä meillä oli. Y luego tuvimos que muchas noches dormir ahí en el ¿cómo se dice? En el coche. Ja en el van, ¿cómo se dice? Sitten meidän täytyi useampana yönä nukkua siellä autossa. Pussi, piccupussi. Sí. Y entonces, pero así son las cosas. Muchas veces tenemos la tendencia de buscar cosas materiales. Mutta tällaista tapahtuu ja monesti meillä on se taipumus etsiä maallisia asioita. Y por eso que muchas veces Dios, Él no te da las cosas que tú estás pidiendo. Ja siksi Herra ei aina anna sinulle niitä asioita, joita sinä pyydät.
Por eso Dios sabe mejor que tú y yo qué es lo que necesitamos. Herra tietää paremmin kuin sinä ja minä, mitä me tarvitsemme. La palabra de Dios dice, buscad primeramente el reino de Dios Jumalan sana sanoo, että etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa y su justicia, ja hänen vanhurskauttaan. y todas estas cosas os serán añadidas. Ja kaikki muukin teille annetaan. Es decir, que no os afanéis diciendo qué comeremos, qué beberemos, qué haremos en el día de mañana. Eli älkää miettikö sitä, mitä syömme huomenna, miten pukeudumme ja niin edelleen. Pero buscad primeramente el reino de Dios. Vaan etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa. Es decir, que el verbo siempre está en lo presente. Eli sana on aina läsnä. No es solamente el día que yo entregué mi vida a Jesús, Ei vain sinä päivänä, kun annoin elämäni Jeesukselle, pero el día de tu conversión. mutta sinä päivänä, kun sinä käännyit. Pero es todos los días buscamos su voluntad. Vaan joka päivä meidän tulee etsiä hänen tahtoaan, Su justicia. hänen vanhurskauttaan. Buscar primeramente el reino de Dios en todas las cosas. Ja etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa. Y todo lo demás os será añadido. Ja kaikkeen muukin saatte sitten. ¿Qué le sucedió al centurión? Mitä tapahtui tälle sadan Cuando llegó a su casa, kun hän palasi kotiinsa? su criado ya estaba sano. Hänen palvelijansa oli jo terve. ¿Por qué? Porque él buscó, confió y fue obediente a la palabra de Dios. Hän etsi ja luotti, hän oli kuulijainen Jumalan sanalle. Es decir, que no solamente buscar el reino de Dios, confiar en su palabra, Eli ei pelkästään etsitä Jumalan valtakuntaa, vaan uskotaan, luotetaan hänen sanansa. pero ser obediente a su palabra. Ja sen lisäksi meidän tulee olla myös kuulijaisia hänen sanallaan. El Señor le dijo, ve a tu casa. Herra sanoi, mene kotiisi. Él no se quedó allí dudando del poder de Dios. Ei hän jäänyt sinne epäilemään Jumalan voimaa. Él a lo mejor le hubiera dicho al Señor, bueno Señor, ¿por qué no vienes mañana o el lunes, el martes a mi casa para ver si realmente mi criado está sano? Ei hän sanonut, että ehkä tulisit Herra maanantaina tai tiistaina katsomaan, että onko palvelijani varmasti terve. Pero no, Él puso su obediencia en el Señor en aquel mismo instante. Vaan hän oli siitä samasta hetkestä asti kuulijainen Jumalan sanalle. Y se fue a su casa como un soldado de Jesucristo. Ja hän meni kotiinsa niin kuin Jeesuksen sotilas. A pesar de que él era un centurión. Sitäkin huolimatta, että hän oli itse Era un hombre de autoridad. Hänellä oli valtaa. Él tenía muchos soldados bajo sus órdenes. Hänellä oli useita sotilaita käskyvaltansa Tenía alla. una legión de soldados. Hänellä oli legioona sotilaita. Pero ahora él se dio cuenta de que se encontraba delante de aquel Mutta nyt hän tajusi, että hän oli sellaisen edessä. que tiene no solamente el poder Sellaisen edessä, jolla ei ole pelkästään y la valta autoridad, ja käskyvalta, pero todo el poder y toda la autoridad. vaan niin kuin kaikki valta ja kaikki El rey de los reyes. käskyvalta. Kuninkaiden kuningas. Ten fe, mi querido hermano, Usko, rakas sisareni ja veljeni. o todo puede suceder en el momento que menos lo esperas. Kaikki voi tapahtua juuri sillä hetkellä, jolloin vähiten odotat sitä. Si Dios no responde nuestras oraciones cuando oramos, Jos Jumala ei vastaa rukouksiimme, kun rukoilemme, es decir, que muchas veces esperamos que Dios nos dé la respuesta al instante. koska monesti haluamme, että Jumala vastaa heti sillä hetkellä. Muchas veces no tenemos la paciencia para esperar. Meillä ei ole kärsivällisyyttä odottaa. Pero cuando Dios no responde a la misma hora, Silloin kun Jumala ei vastaa heti, es porque Dios está aumentando nuestra paciencia. niin silloin Jumala lisää meidän kärsivällisyyttämme. Es decir, que Dios responde muchas veces diciendo no todavía. Jumala vastaa monesti sanomalla ei vielä. Espera un momento. Odota hetki. O quizás Dios dice no. Tai ehkä Jumala sanoo ei. Y muchas veces la tercera vez puede ser que el Señor dice sí. Ja voi olla, että kolmannella kerralla Jumala sanoo kyllä. Pero siempre tenemos que aceptar cuál es su voluntad. Mutta meidän aina tulee hyväksyä hänen tahtonsa. Si todavía Él no ha contestado,
Jos hän ei ole vielä vastannut, si, entonces Dios está aumentando tu fe. niin silloin Jumala kasvattaa sinun uskoasi. Pero es decir que vamos creciendo en la fe. Ja me kasvamme uskossa. Dios va aumentando nuestra paciencia Jumala kasvattaa meidän para kärsivällisyyttä, perseverar en la fe. jotta olisimme niin kuin lujia uskossa. Como dice la palabra de Dios, en todo da gracias. Ja niin kuin apostoli sanoi, että kiittäkää kaikessa. Como dice la palabra de Dios en Tesalonicenses, orad sin cesar. Ja niin kuin Tessalonikalaiskirjassa sanotaan, En el capítulo 5, versículo 17. 5:17, rukoilkaa lakkaamatta. Dad gracias en todo porque esa es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús. Kiittäkää kaikessa, koska tämä on Jumalan tahto. Dad gracias en todo, estad siempre gozosos, orad sin cesar. Eli kiittäkää kaikesta, rukoilkaa lakkaamatta, iloitkaa aina. En una ocasión yo estaba planeando un viaje Kerran olin suunnittelemassa matkaa a Sudamérica Etelä-Amerikkaan. y las iglesias en Brasil me habían invitado para tener un mes de campañas de evangelización. Ja Brasilian seurakunnat olivat kutsuneet minut kuukauden ajaksi pitämään tämmöistä evankeliointikampanjaa. Y me dijeron, hermano Marcos Hamalainen, puedes venir que aquí le vamos a arreglar es decir, los hoteles, la comida, vas a tener todo lo que necesitas. Hän sanoi, että tule vaan järjestämme kaiken, majoituksen ja ruoan, kaikki mitä tarvitset. Y muchas veces tenía que quedarme o en la casa de unos hermanos o me quedaba en la casa de mis hermanas, porque yo tengo dos hermanas en Brasil, una en São Paulo y otra en Río de Janeiro. Ja monesti jäin siellä jonkun veljen ja sisaren kotiin tai sitten majoituin siskojeni kotiin. Y yo le contesté a los hermanos y a los pastores, sí, amén, yo vengo. Ja minä vastasin sitten pastorille, että amen, kyllä minä tulen. Pero luego yo me di cuenta de que cuando miraba mi cuenta bancaria, Mutta sitten kun katsoin pankkitiliä, niin huomasin, que no tenía los euros para comprar los boletos. että ei minulla riittänyt eurot niiden matkalippujen ostamiseen. Y entonces me puse muy preocupado. Ja olin todella huolissani. Porque entonces estuve pensando, ahora yo le prometí a los hermanos que voy a ir, pero ahora no puedo ir porque no tengo el dinero para comprar los boletos. Olin huolissani, koska olin luvannut sisälle velje, että minä tulen, mutta minulla ei ollutkaan rahaa ostaa niitä lentolippuja. Como ustedes saben, esa es la vida del misionero, del evangelista. Kuten tiedätte, tällaista on lähetystyöntekijän Pero elämä. Dios siempre suple todas nuestras necesidades. Mutta Jumala aina pitää huolta meidän tarpeistamme. Cuando buscamos su reino, su voluntad. Silloin kun etsimme hänen valtakuntaansa ja hänen tahtoaan. Y luego recibí una carta en aquel tiempo cuando no había todavía el internet, el Facebook. Ja sitten sain sellaisen kirjeen, siihen aikaan ei ollut vielä internetiä eikä Facebookia. Como ustedes se acuerdan que uno tenía que escribir la carta y luego tienes que esperar 1 o 2 semanas para que venga la respuesta. Siihen aikaan kirjoitettiin kirjeitä ja sitten lähetettiin ja piti ottaa muutama viikko ennen kuin tulee vastaus. Cuando le envía una carta a Cuba, Buenos Aires, a Cochabamba, Bolivia, Lima, Perú, donde sea. Ja laitoin kirjeet, tai millä tahansa lähetitkään kirjeen Kuubaan, Cochabambaan, Buenos Aires. Eso era muchos de ustedes que son jóvenes, ustedes no se acuerdan de los días cuando no existía la tecnología que tenemos en el día de hoy. Te, jotka olette nuoria, ette varmaan muistakaan niitä aikoja, kun ei ollut sitä tämän päivän teknologiaa. Ahí con el celular le puedo mandar un mensaje a un hermano en Australia. Ja nyt voin kännykällä lähettää viestin veljelle Australiaan. Y él me contesta en 2-3 minutos. Ja hän vastaa minulle muutaman minuutin päästä. Es decir, que hoy vivimos en un mundo totalmente diferente. Elämme tänään aivan erilaisessa maailmassa. Y yo me acuerdo que cuando viajamos por Europa, Muistan, kun matkustimme Euroopan kautta en la década de los 90, 90-luvulla.
Y viajando con el coche, con la caravana en Francia, en Alemania, España, Portugal, en muchos países. Ja kun me matkustimme sitten auton ja sen asuntovaunun kanssa siellä Ranskassa, Y yo me acuerdo que yo tenía que tener una bolsa plástica o una bolsa. Minulla piti olla sitten semmoinen muovipussi. Y luego tener monedas de los diferentes países de Europa. Ja siinä minulla oli eri maiden kolikoita. Porque no existía el celular. Koska ei ollut kännykkää. Bueno, solamente los que tenían mucho dinero tenían la posibilidad de comprar un celular. Ehkä ne, joilla oli paljon rahaa, niin oli siihen aikaan mahdollisuus ostaa. ¿Ustedes se acuerdan que uno de los primeros celulares venía con una batería que pesa más que 10-15 kilos? Muistatteko ne ensimmäiset kännykät, niiden akku painoi varmaan 50 kiloa? Semmoinen vanha Nokia. Semmoinen vanha Nokia. Bueno, y entonces cuando llegábamos cruzando la frontera, primero íbamos a Suecia, luego a Dinamarca, Alemania. Menimme ensin siis Ruotsiin, sitten Tanskaan ja Saksaan. Y ministrando en diferentes lugares. Ja opetimme siellä eri seurakunnassa. Entonces tenía que tener, por ejemplo, en Suecia tenía que tener las monedas de Suecia. Ja Ruotsissa piti olla kruunuja. Las coronas. Kolikoina. Y luego en Alemania era el marco alemán. Ja Saksassa oli Saksan markka. En Francia era el franco francés. Ja Ranskassa Ranskan frangi. En Portugal eran los escudos. Portugalissa escudoja. Y bueno, hoy ya estamos todos unidos en el mismo sistema monetario, usamos los euros. Ja nyt me kaikki käytämme näissä maissa euroja. Entonces yo tenía que ir a llamar en un teléfono público. Minun täytyy mennä semmoisesta yleisestä puhelimesta soittamaan. Y luego colocar las monedas en la máquina. Ja sitten laittaa niitä kolikoita siihen. Y tratar de llamar el hermano, el pastor de la iglesia. Ja yrittää tällä tavalla soittaa seurakunnan pastorille. Y con un mapa en la mano. Ja kädessäni oli kartta. Tratando de averiguar dónde estaba la iglesia en el centro de París, por ejemplo. Ja sitten yrittää sitä kartasta katsoa, että missähän se seurakunta sijaitsee esimerkiksi Pariisissa. No existía el navegador como hoy en día tenemos en el celular. Ei ollut mitään navigaattoria niin kuin tänä päivänä on kännykässä. Yo no trataba de buscar y mirar la carta, colocar las monedas en la máquina y luego se me acababan las monedas y se me cortaba la llamada. Eli yritin siinä soittaa, laittaa niitä kolikoita siihen puhelimeen ja samalla katsoa sitä karttaa, että mihin pitää mennä. Y siempre yo llevaba una bolsa con todas las monedas de Francia, Alemania, España y Portugal. Ja aina vein semmoista pussia, missä minulla oli näitä eri maiden kolikoita. Y así hacíamos el viaje poco a poco. Ja näin teimme matkaa vähän kerrallaan. Bueno, para terminar, como yo hablaba de que tenía el viaje misionero. Ja kuten puhuin tässä, että meillä oli tämmöinen lähetystyömatka. Y no tenía el dinero para comprar los boletos. Eikä ollut rahaa ostaa lentolippuja. Pero recibí una carta. Mutta sain vastaanotin kirjan. Y alguien me escribió. Ja joku sitten kirjoitti minulle. Y me dejó un mensaje. Ja jätti minulle viestin. Hermano Marcos Hämäläinen, estamos orando por ti. Veli Marcos Hämäläinen, me rukoilemme sinun puolestasi. Solo abre tus alas. Nosta vain siipesi. Y Dios pondrá el viento. Ja Jumala laittaa tuulen. Solo abre tus alas. Nosta vain, kohota vain siipesi. Y Dios pondrá el viento. Ja Jumala laittaa tuulen. Bueno, claro que no tenemos alas. No meillähän ei ole siipiä. Pero yo tengo fe. Mutta minulla on uskoa. ¿Tú tienes fe? Sinulla on uskoa. Amén, que todo es posible. Ja kaikki on mahdollista. Aunque no tenga alas para volar. Kaikki ole siipiäkään lentämiseen. Pero sí sabemos que si estamos clamando al Señor de rodillas. Mutta tiedän, että jos rukoilemme, huudamme Herran puoleen polvistuneena. Y a pesar de que muchas veces las cosas demoran para que sucedan. Ja vaikka monesti tapahtumissa kuluu aikaa ennen kuin ne tapahtuvat. Pero lo importante es no perder la fe. Mutta tärkeintä on, että me menetä uskoa. Pero es confiar que Dios está obrando. Ja luottamusta siihen, että Jumala tekee työtään. Y la fe te llevará a lugares donde tus pies jamás te podrían llevar. Ja usko vie sinut paikkoihin, joiden jalkasi eivät koskaan voisi sinua viedä.
Y cuando yo leía la carta, Ja kun minä luin sitä kirjettä, entonces me di cuenta de que había un money order internacional, niin huomasin, että siinä oli semmoinen kansainvälinen niin kuin un cheque como se rahansiirto. usaba antes. Ustedes saben Tilisiirto. ya no se usa, pero en los Estados Unidos se usa, en el Canadá todavía un cheque del banco. Así se dice, cheque, ¿no? Eli semmoinen niin kuin shekki, näitä ei enää käytetä nykyään. Y el cheque tenía la cantidad exacta que yo necesitaba para comprar los boletos. Ja siinä oli juuri tarkalleen ottaen se summa, mitä tarvitsin lentolippujen ostamiseen. Estos hermanos estaban orando por nosotros. Nämä veljet ja sääret rukoilivat puolestamme En el otro lado del océano Atlántico. toisella puolella valtamerta. Y Dios le había revelado a ellos vía satélite celestial. Ja Jumala oli heille tämmöisen taivaallisen satelliitin välityksellä välittänyt tiedon, De que nosotros teníamos un viaje misionero. että meillä oli tämmöinen lähetystyömatka. Ellos no sabían a dónde yo iba a ir. He eivät edes tienneet, minne olin matkalla. Yo iba solo porque no podía llevar toda la familia. Minä olin menossa yksin, koska en voinut viedä koko perhettä. Pero Dios suplió, amén, la necesidad que yo tenía. Mutta Jumala täytti sen tarpeen, joka minulla oli. Así que solo abre tus alas. Eli kohota vain siipesi, Porque los que esperan en Jehová koska ne, jotka odottavat tendrán Herrassa, nuevas fuerzas. saavat uuden voiman. Se levantarán Ja he nousevat como águilas. niin kuin kotkat. Dios pondrá el viento. Ja Jumala itse laittaa tuulen. Los que confían en Jehová Jotka luottavat son Herraan, como el monte de Sión, ovat niin kuin Sionin que vuori, no se mueve, joka ei liiku, pero permanece para siempre. vaan pysyy iäti paikallaan. Así que hermanos, vamos a seguir confiando en su palabra Eli luotetaan edelleenkin hänen sanansa. y vamos a seguir buscando su palabra más y más. Ja etsitään yhä enemmän hänen sanansa. Cual sea tu necesidad en esta tarde, Mikä sinun tarpeesi onkaan tänä cual sea iltapäivänä, tu petición en esta mikä tarde. onkaan sinun pyytösi tänä päivänä, Es decir, ponga la fe del centurión. niin laita siihen se sananpäällikön usko. Como él le dijo al Señor, di la palabra y yo creo Niin kuin hän sanoi Herralle, että sano vain sana, niin minä uskon, que mi criado será sanado. että palvelijane paranee. Yo recibo con fe Minä vastaanotan uskossa, lo que tú haces ahora mismo, Señor, mitä sinä teet tässä lo que harás hetkessä, mañana mitä sinä teet huomenna y aún después del mañana. ja myös huomisen jälkeen. Porque sabemos que a pesar de que no conocemos el mañana Vaikka emme tunne huomista, y lo que va a suceder mañana, emmekä sitä, mitä huomenna tapahtuu, pero nuestros días venideros mutta meidän tulevat päivämme están en las manos del Señor. ovat Herran käsissä. Es decir, que Él conoce Eikä hän tuntee el mañana, huomisen, el futuro. huomisen tulevaisuuden. Así que hermano, en esta tarde vamos cantar, quizás voy a pedir a los hermanos que vengan a la plataforma, los hermanos de la alabanza. Eli lauletaan yhdessä, pyydetään, Y luego että vamos a entregar nuestras peticiones al Señor. ja luovutetaan meidän pyyntömme Herralle. Hay un hermano que me llamó ayer diciendo de que parece que tiene cáncer en el colon, en el estómago, en el grueso. Eli eräs veli soitti minulle, El hänellä on intestino grueso, ¿no? paksusuolisyöpä. Colon es en inglés, pero y luego vamos a orar por ese hermanito. Ja rukoillaan myös tämän veljen puolesta. También mi hermana me llamó de Brasil, Myös siskoni soitti São Brasiliasta, Paulo. São Paulosta, que su hija también ha sido operada, että myös hänen tyttäränsä on leikattu. tuvo una operación muy delicada, Se oli todella tämmöinen vaikea con leikkaus. muchos dolores y muchas aflicciones. Ja johon liittyy paljon kipua. Ella también se había enfermado antes, hacía ya algunos años atrás. Hän oli jo sairastunut muutama vuosi aikaisemmin. Mi sobrina, Eli minun tyttären. se le salió un tumor en la cabeza Hänellä oli kasvain aivoissa. y los médicos no tenían la manera de quitar el tumor.
Eikä lääkärit pystyneet poistamaan sitä kasvainta. Y los médicos decían de que si el tumor sigue creciendo, Ja he sanoivat, jos se kasvain kasvaa edelleen, a lo mejor la niña iba a perder su visión, se iba a quedar ciega. niin tämä tyttö tulisi sokeaksi. Y luego mi hermana envió peticiones a diferentes iglesias y aún a nosotros aquí a Finlandia. Ja silloin sisko lähetti rukouspyyntöjä eri seurakuntille myös meille tänne Suomeen. Y hace más o menos 5, 6, 7 años que ella tenía ese tumor en la cabeza. Ja hänellä on ollut se kasvaina noin 5-7 vuotta päässään. Y ella sigue sana, amén. Ja hän on edelleen terve. Y los médicos admirados. Ja lääkärit ovat ihmeissään. Parece que el tumor desapareció de la cabeza. Näyttää siltä, että se kasvain hävisi päästä. Pero ahora ella está teniendo más problemas de enfermedad, así que vamos a orar por mi sobrina. Mutta nyt hänellä on muita sairauksia. Eli Vamos a orar por ese hermano que está con cáncer en el intestino. rukoillaan myös tämän veljen puolesta, jolla on tämä syöpä suolistossa. Hace 2-3 años atrás que mi mamá estaba muy enferma. 2-3 vuotta sitten minun äitini oli hyvin sairas. Y algunos de ustedes se acordarán, ella se llama Marta. Ehkä jotkut teistä muistaa, hänen nimensä on Martta. Ella vive aquí en el centro, en Kallio, en la barriada que se llama Kallio. Hän asuu täällä Kallion kaupungin osassa. Siinä Kallion kirkon edessä. Kallionkin. Niin, allí donde está el pelastusarmia, el ejército de salvación. Bueno, los médicos no le daban ninguna esperanza de vida. Lääkärit eivät antaneet hänelle ollenkaan elinaikaa. Le salió un tumor aquí en el esófago. Hänelle tuli tänne ruokatorveen syöpä. Y uno de los mejores especialistas aquí en el Meilahti, en el hospital de Meilahti, Ja yksi tämmöisistä parhaimmista erikoislääkäreistä Meilahdessa decían que no podemos hacer la operación. sanoi, että emme pysty leikkaamaan häntä. Ya la señora tiene tanta edad. Hän on jo niin vanha. Mi mamá ya tiene más de 90 años. Hän on jo yli 90 vuotta. Creo que cumple ahora en julio 94. Hän täyttää jo 94 heinäkuussa. Y entonces vinieron mis hermanas de Brasil, de Estados Unidos, y estábamos ahí todos cogiendo el turno para estar con ella. Niinpä sisarukseni tulivat Brasiliasta ja Yhdysvalloista ja vuorottelimme, että saisimme olla hänen kanssaan. Y mis hermanas estaban ahí como enfermeras. Ja minun siskoni olivat siellä kuin sairaanhoitajat. Y cuando yo tenía la oportunidad, yo iba a visitarla también en el hospital y luego ella estaba en la casa. Ja kun minulla oli mahdollisuus, kävin myös siellä sairaalassa ja välillä hän oli kotona. Y era el año 2013 en el mes de enero. Ja se oli vuosi 2013 ja tammikuu. Y siempre cuando estábamos ahí tomando un cafecito congregados, ella decía y me pedía que yo hiciera la oración. Ja aina kun olimme siellä hänen kanssaan, niin hän pyysi minua rukoilemaan puolestaan. Y cantábamos algunas alabanzas y leyendo la Biblia, la palabra, teníamos un devocional. Ja lauloimme sinne ylistyslauluja ja lukuimme sanaa. Y luego mi mamá hizo una pequeña oración. Ja sitten minun äitini rukoili pienen rukouksen. Y ella oró de esa manera. Ja hän rukoili tällä tavalla. Señor, dame 6 meses de vida. Herra, anna minulle 6 kuukautta elämää. Para que en el mes de julio jotta heinäkuussa yo pueda cumplir mis 90 años con mis hijos y mis nietos. Jotta voisin viettää minun 90-vuotis syntymäpäiviäni lasteni ja lastenlasteni kanssa ja sen jälkeen vie minut taivaaseen. Si es tu voluntad. Jos on sinun tahtosi. Bueno, porque estábamos todos esperando de que muy pronto Dios la iba a llevar al cielo. Koska kaikki me odotimme, että hyvin pian Herra vie hänet taivaaseen. Mi mamá no le pidió al Señor, dame 5, dame 10 años de vida. Ei äiti pyytänyt 5 tai 10 vuotta aikaa. Pero dame 6 meses de vida. Anna minulle 6 kuukautta aikaa. Para que yo todavía pueda tener una celebración de cumpleaños. Että saisin vielä viettää syntymäpäiviäni. Y luego mi mamá dijo que si por acaso en el mes de julio yo estoy en el cielo. Ja hän sanoi, että jos minä sitten silloin heinäkuussa olen taivaassa. Que tengan una celebración entre ustedes en memoria de mí, tomando un cafecito. Juhlikaat ja muut kaikki yhdessä minun muistokseni. Y llegó el mes de julio. Ja tuli sitten heinäkuu. Pasaron los 6 meses. 6 kuukautta kului. Tuvimos el cumpleaños en la iglesia ahí del Ejército de Salvación en Kallio. Ja meillä oli juhlat siellä Kallion pelastusarmeijan. Y luego yo me fui a Brasil en el mes de septiembre.
Ja sitten minä menin Brasiliaan syyskuussa y volví antes de las Navidades. ja palasin ennen joulua. A Finlandia y luego fui a visitar a mi mamá Ja sitten menin tapaamaan äitiäni. y luego ella dijo que había ido al médico, al doctor, Ja hän kertoi, että hän oli mennyt le lääkäriin. hicieron todos los exámenes Ja hänelle tehtiin kaikki tutkimukset. y el médico decía que el tumor había desaparecido. Ja lääkäri sanoi, että se kasvain oli hävinnyt. Empezó a comer y hablar, Hän alkoi syödä ja puhua, a caminar y hacer su cafecito. kävellä ja keittämään kahvia. Y empezó a hacer mucha pulla. Ja hän alkoi leipoa paljon pullaa. Karjalan piirakoita. Karjalan piirakoita. Mi mamá es karjalainen. Minun äitini on karjalainen. Hän on sieltä Impilahdelta. Hän leipoo paljon Karjalan piirakoita. Kyllä. Pero es decir que Dios no solamente le dio 6 meses de vida. Mutta Jumala ei antanut hänelle pelkästään 6 kuukautta Dios elinaikaa. le dio aún mucho más de lo que ella pedía. Vaan Jumala antoi paljon enemmän, mitä hän pyysi. ¿Qué dice la promesa en la Biblia? Mitä sanoo lupausraamatussa? Aquel que puede hacer aún mucho más de lo que pedimos. Hän, joka voi tehdä vielä paljon enemmän kuin mitä me pyydämme. Ya estaba con mi Biblia en finés, ahora tengo que buscar la Biblia en español. Pero dice todavía este versículo para terminar y luego oramos por las peticiones. Capítulo 3 de Efesios, Efesolaiskirja luku 3 versículo 20. ja jae 20. Aquel que es poderoso para hacer todas las cosas mucho más abundantemente de lo que pedimos o entendemos según el poder que actúa en nosotros. Jumalalle, joka meissä vaikuttavalla voimallaan kykenee tekemään monin verroin enemmän kuin osaamme pyytää tai edes ajatella. Es decir, que aquel que tiene todo el poder, aquel que es el Dios omnipotente. Hän, jolla on kaikki valta, joka on kaikki valtias. Amén, hermanos. Él puede hacer aún mucho más de lo que estamos pidiendo. Hän voi tehdä paljon enemmän kuin mitä me pyydämme.